Jukka, tuut puhumaan siitä meille tästä yhteistä lähestymistavasta monitoimijaiseen monialaiseen arviointiin. Ja vähän hahmottelet niitä periaatteita ja ehkä esittelet hiukan uutta mallia. Ole hyvä. Joo, kiitos Arja. Tosiaan toivon, että kaikki täällä olijat on mukana huomenna myös, ja huomenna on niitäkin, jotka ei ole täällä. Meidän on tarkoitus käynnistää uudelleen sellainen prosessi, joka on niin kuin ollut monessa niin kuin osatoiminnossa jo käynnissä, miten erityispalveluissa ymmärretään monialaista tai monitoimijaista arviointia, miten peruspalveluissa, miten koulun ja vakan maailmassa. Ja nyt huomenna Lape tekee sitä, mitä Lape on luvannut tehdä, eli tehdäänkin asioita yhdessä. Ensimmäistä kertaa niin, että nämä perhekeskuksen ja varhaiskasvatuksen ja koulun LAPE-prosessit ovat mukana erityispalvelujen ja vaativimman tason prosessien kanssa etsimässä, että mitä tarvitaan ja miten voitaisiin päästä siihen, että perheet kokisivat, että kun he tulevat palveluiden piiriin ja palveluissa heille niin kuin annetaan jotakin, jota heidän arvellaan tarvitsevan tai jota he kertovat tarvitsevan, että se niin kuin prosessi, minkä he kohtaavat, jatkuisi etenevänä ja itseään vahvistavana eteenpäin riippumatta siitä, että siirtyvätkö he eri tasolle tai eri palvelun piiriin. Tästä on nyt kysymys. Tätä on ollut valmistelemassa tätä esitystä niin kuin tämmöisen aivoriihen pohjalta, jossa on THL, STM, OPH ja OKM edustus, niin pieni työryhmä. Tämä ei ole valmis, tämä on niin kuin teille tarjolla oleva niin kuin ajattelun pohjaksi ja sen niin kuin nyt alkavan, huomenna alkavan työstämisen pohjaksi erilaisia ajatuksia ja erilaisia malli niin kuin, tämmöisiä kokeiluja maailmalta. Miksi tarvitaan monialaista arviointia? Mä huomaan, että kun itse on ollut paljon niin kuin siitä asti, kun Lape niin kuin käynnistyi mukana, niin siitä huolimatta on aina mukava kuulla niitä perusviestejä, joita Hanne tai Marja-Kaisa esittää alussa. Ja tämä on varmaan toistua monelle, mutta miksi tarvitaan monialaista arviointia? No siksi, että meillä on paljon palveluita. Me olemme yhteiskunta, joka näkee ja joka myöskin perustuslaissaan niin on sitoutunut siihen ja lasten oikeuksien sopimuksen kautta niin vahvasti sitoutunut siihen, että me yhteisöllisesti varmistamme lasten kasvun mahdollisuudet, joka tarkoittaa sitä, että yhteiskunta tulee vanhemmuuden rinnalle varmistamaan lasten hyvinvointia. Tätä varten meillä on erilaisia palveluita. Sitten voidaan puhua jotkut sitä niin kuin hyvin relevantin kysymyksen, onko koulu palvelua vai onko se enemmän semmoinen oppimisen yhteisö, onko se niin kuin paikka, jossa yhtä hyvin voidaan kysyä, onko kotipalvelu, ei tietenkään. Ja koulussakin on piirteet, jotka eivät ole suinkaan palvelua, mutta palvelut ovat kattava termi ja kaikissa palveluissa perustehtävä on seurata lapsen terveyttä ja hyvinvointia ja oppimista omilla tavoillaan. Ja tämän seurannan myötä tuodaan siihen riittävää vahvistusta perheen ja lapsen voimavaroille ja myöskin mahdollisesti sellaisia voimavaroja, joita lapsella ja perheellä ei ole. Eli tavallaan tunnistaa sitä, missä lapset tai perheet tarvitsevat jotakin lisää, jos tarvitsevat, ja mitä se on, mitä he tarvitsevat, jos he tarvitsevat. Tämä on niin kuin yksi näkökulma. Mutta koska me olemme niin kuin yhteisenä vastuussa lapsista, niin kaikessa arvioinnissa on myös mukana niin kuin ymmärrys siitä, että joskus asiat eivät mene hyvin, ja meidän täytyy niin kuin ammattilaisina riittävän niin kuin hyvällä perustalla osata arvioida, että milloin on niin kuin esiviestejä siitä, että nyt asiat eivät ole menossa hyvin, milloin on niin kuin ensimmäisiä viitteitä siihen, ja mitä silloin voidaan tehdä. Tällöin puhutaan niin kuin riskinarvioinnista. Kussakin eri palvelussa on mittareita ja on niin kuin vertailupisteitä, joita luodaan oppimisen vertailupisteitä, tarvitaanko tähän erityistä tukea ja terveyden mittapisteitä, täytyykö tässä tutkia tarkemmin jotain, ja hyvinvoinnin mittapisteitä, onko tässä mahdollisesti tarve tuoda perheelle sosiaalipalveluita tai lastensuojelua.
Ja tällä tavalla, niin kuin, vaikka me olemme jo viimeksi, kun tästä Lapepäivillä puhuttiin, niin kuin avattiin sitä kysymystä, että onko arvio ollenkaan oikea sana, koska se herättää ikään kuin sellaisen ylhäältä alaspäin suuntautuvan ikään kuin vallankäytön näkökulman. Niin se on sana, joka on ongelmallinen, ja siitä mä toivonkin, että keskustelu jatkuu. Silloin jo nousi esiin, että me voitaisiin oppia joskus puhumaan niin kuin arvostavasta tilannekartoituksesta ja kaikenlaisesta muusta. Mutta että kyllä niin kuin arvio kuuluu ammatilliseen toimintaan. Eli meidän täytyy niin kuin pystyä päättämään, että teemmekö jotain. Ja jos teemme, niin mitä me teemme. Ja tämän pitää perustua johonkin, ei vain niin kuin pelkästään mututuntumaan tai lantin heittoon, eikä varsinkaan sellaiseen, mitä me kuulimme äsken, että niin kuin katsotaan, mitä me nyt on tarjolla ja katsotaan, miten me voitaisiin tälle perheelle olla valmiit niin kuin ostamaan tai myymään. Eli sen arvion pitäisi olla ammatillinen. Me kaikki teemme siis ammatissamme jatkuvasti arviointeja ja sen perusteella päätöksiä työnteosta. On hyvä muistaa, että suuri osa arvioinnista, jota tapahtuu päivittäin, on loppujen lopuksi aika selkeätä. Ja meille helposti tulee sellainen tunne, että mehän hanskaamme tämän ja hallitsemme tämän, me emme tarvitse muita. On hyvä muistaa, että esimerkiksi lasten oikeuksien sopimus takaa lapselle oikeuden ja kun tulla kuulluksi silloin, kun hänen asioitaan käsitellään. Ja yleisesti ottaen kansainvälisissä arvioissa siitä, miten ammattilaiset ottavat huomioon lapsen näkökulman, niin käy ilmi, että aika huonosti. Me voimme olla ehkä parempia kuin kukaan muu maailmassa, mutta on ehkä hyvä muistaa, että kyllä helposti saattaa meilläkin jäädä, ei ainoastaan lapsen ääni, vaan myöskin vanhempien ääni, perheen ääni, niin kuin äsken kuulimme. Eli asiakkaan osallisuus on keskeistä muista, ja silloin jo tavallaan puhutaan monitoimijaisesta arvioinnista, kun on ammattilainen ja on asiakas. Mutta näissä yksinkertaisissakin kysymyksissä niin on hyvä jotenkin muistaa taustalla, että ketä muuta mä tarvitsen siihen, että se mun perustehtävä toteutuu, joka on se, että lapsen elämä muodostuisi paremmaksi, perheen voimavarat lisääntyisivät. Että mun perustehtävä ei ole niin kuin tehdä jotain ammatillista, vaan mun peruspyrkimys on nimenomaan parantaa lapsen ja perheen elämää. Mutta sitten hyvin paljon on kysymyksiä, jotka me itsekin tiedostamme ammattilaisina, että tässä ei nyt ehkä olekaan kaikki niin kuin sen kautta ratkaistavissa, mikä on mulle itsestään selvää, että on paljon monimutkaisia kysymyksiä. Ja että voikin käydä niin, että vaikka mä teen sen, minkä mä osaan ja otan sen huomioon, niin oikeasti se, mihin mä pyrin, ei toteudukaan, koska joku toinen osa-alue jää niin kuin sillä tavalla kompuroimaan tai kompastuu kynnykseen, että mun tarkoitus jää toteutumatta. Ja silloin on hyvä muistaa, että kyllä paljon on niitä, joita me emme ehkä ymmärräkään, jossa tosiasiassa olisi suuri apu siitä, että esimerkiksi kouluterveydenhoitaja ottaisi niin kuin vahvemmin opettajan mukaan ikään kuin miettimään, että miten me molemmat voimme tehdä sille, että lapsen esimerkiksi huonontunut kokemus itsestään, niin kuin äskeisessä ADD-esimerkissä niin kuin sanottiin, että jos ei olisi silloin saatu kuntoutusta kasaan, niin pojan mielenterveys olisi todennäköisesti vuotta myöhemmin ollut jo vaarantunut. Eli siinä tarvitaan niin kuin ei ainoastaan jotain kuntouttavaa, vaan tarvitaan myöskin opetuksen osallistuminen. Ja on ihan niin kuin, oikeastaan itsestään selvää, että on kaikilla meillä mahdollisuus kehittyä siinä, kuinka hyvin me huomaamme, että tässä minun mielestäni aika selvältä tuntuvassa asiassa saattaa kuitenkin olla toisen alan osaamista, joka itse asiassa auttaisi lasta paljon paremmin, auttaisi perhettä enemmän, jos mä ottaisin sen huomioon, jos mä kysyisin sitä. Ja monet nimenomaan vanhemmuuteen liittyvät kysymykset on tällaisia, missä vanhemmalla on niin kuin omaa siis semmoista sisältä kumpuavaa niin kuin etsintä, omien voimavarojen hakua tai omien niin kuin haavoittuvuuksien kanssa kamppailua. Ja nämä kysymykset liittyy sitten vanhemmuuteen omassa varassaan tai ennen kaikkea parisuhteeseen, niin silloin tarvitaan yleensä useampaa kuin yhtä. Ennen kaikkea väkivaltaa, päihteet, mielenterveys, toimeentulovaikeudet, tällaiset, mihin on nyt Suomessakin kehitetty erilaisia monialaisen suoran työn välineitä, niin kuin tämä Raahen esimerkki hyvin kuvaa.
Myöskin kaikki lapsen niin oppimisen, sosiaalisuuden ja kehittymisen vaikeudet on sellaisia, joissa on hyvä aina kysyä, tarvitaanko tähän jotakuta muutakin. Eli ei, jos on kielen kehityksen niin kuin hidastumaa, niin miettiä, että miten mä niin kuin varmistan sen, että se ympäristö, jossa lapsi elää arkeaan, niin on sellainen, joka tukee eikä haittaa esimerkiksi lapsen itseilmaisua. Siis se, että me emme aina tule ajatelleeksi sitä, ketä me tarvitsisimme avuksi, saattaa hidastaa monialaista työtä. Toinen on se, että ammatillisissa perinteissä on kehittynyt kuhunkin oma kieli. Tästä on monesti puhuttu jo tämän LABE-prosessin aikana, kuinka samoista asioista voidaan niin kuin käyttää eri termejä, tai samalla termillä voi olla hyvin eri merkityssisältöjä. Myöskin on niin, että joku niin kuin samainen tapahtuma voi niin kuin sosiaalihuollon tai oppimismaailman tai terveysmaailman kannalta merkitä eri asioita. Ja näitä kielen erilaisuuksia ei oikeastaan voida ohittaa muulla kuin dialogilla, muulla kuin sillä, että niin kuin asetutaan kunnioittavasti kuuntelemaan toisen tapaa ymmärtää asioita ja ymmärtää, että vaikka mulla on ihan eri näkökulma, niin molemmat voivat olla totta. Et todellisuudessa yleensä ei ole niin kuin joko tai ilmiöitä, vaan sekä että ilmiöitä, joissa erilainen näkökulma, vaikka se tuntuisi vähän vieraalta, niin luultavammin rikastaa kuin köyhdyttää mun omaa ymmärrystäni. Eli jos mennään näihin tasoihin, niin on paljon sellaisia yksinkertaisia ongelmia, joissa on selvää, että mun toiminta riittää, mun ymmärrys riittää, mulla on aika selvä kuva siitä, mistä on kysymys ja mitä pitää tehdä. Ja nämä on tällaisia niin sanottuja yksinkertaisia ongelmia, ja niitä on paljon. Ja siinä, kun puhutaan monialaisesta työstä ja monitoimijaisesta arvioinnista, niin on hyvä muistaa, että me ei puhuta näistä. Mutta, niin kuin sanoin, niin oppimisen, terveyden ja hyvinvoinnin pulmat, monet on aika hankalia. Ja hankalien pulmien niin kuin, tasot ovat hyvin vaihtelevia. On sellaisia, joissa riittää, että mä tulen ajatelleeksi, että tässä on hyötyä siitä, että me sidotaan yhteen toiminnat, vaikkapa nyt opettajan ja kouluterveydenhoitajan välillä. Mutta sitten on paljon sellaisia pulmia, joissa on ihan oikeasti eroa siinä, miten me ymmärrämme, että tämä on syntynyt. Tässä puhuttiin esimerkiksi siitä, että onko vanhemmat aina syypäitä tuossa ihan loppuvaiheessa, niin Jukka Kosoli, joka sanoi, että se on aina sitten kuitenkin vanhempien syy. Tässä voi jo tulla siis hyvin eri näkökulmia siitä, että kenen kannalta, ketä täytyy niin kuin lähteä muuttamaan, jotta tilanne muuttuisi. Lapsen käyttäytymisen pulmat koulussa on niin kuin hyvin ilmeinen esimerkki siitä, mistä voidaan olla täysin eri mieltä siitä, mistä se johtuu. Vanhemmat voi olla aika selvästi sitä mieltä, että se johtuu siitä, että opettaja ei pysty koulun luokassa pitämään niin kuin jäsennystä ja järjestystä, että tällaista kiusataan koulussa. Ja opettaja sanoo, että mä en näe mitään tällaista. Tämä johtuu siitä, että lapsella on esimerkiksi uhmakkuushäiriö ja se pitäisi hoitaa kasvatus- ja perheneuvolassa tai lastenpsykiatriassa. Ja tällöin ollaan kyllä hankalassa ongelmassa, koska siinä on selvä eri näkökulma siihen, että mistä tämä johtuu ja sitä kautta, miten siihen voidaan vaikuttaa. Mutta hankalat ongelmat yleensä voidaan myöskin ratkaista dialogisesti siten, että kun asetutaan sen, pysytään siinä ongelmassa kiinni ja kunnioitetaan toisen näkökulmaa, että se voi olla niin, että tuossa näkökulmassa on osa selittävää voimaa, vaikka mun näkökulma onkin toinen. Ja että hankalat ongelmat on periaatteessa ratkaistavissa sillä, että paneudutaan. Mutta sitten on ehkä ryhmä ongelmia, joita kutsutaan pirullisiksi ongelmiksi. On yksi systeemiteoreettinen termi, joka yrittää kuvata ongelmia, jossa tyypillisesti on monimutkaisia syysuhteita. Eli ne niinku tilanteet vaihtuvat ja niihin liittyvät syyt vaikuttavat aina toinen toisiinsa. Eli et on yhtä totta sanoa, otetaan tämä esimerkki tästä lapsen käyttäytymishäiriöstä, on yhtä totta sanoa, että hänen pulmansa on se, että hän ei koe olevansa vastaanotettu kouluryhmään, kuin että hänellä on vaikeuksia säädellä omaa käyttäytymistä ja tuntea empatiaa toisia kohtaan. Kumpi on syy ja kumpi on seuraus, koska molemmat vahvistavat toinen toistaan. Ja näille pirullisille ongelmille on yleensä tyypillistä myös se, että ei ole mitään yleisesti hyväksyttyä tapaa toimia. Ehkä vähän niin kuin karikatyyrisesti
terveydenhuollossa usein on tämmöisiä käypähoitosysteemejä ja hoitopolkusysteemejä, että me niin kuin ajatellaan, että tässä on ihan selvät tasot, millä tasolla tätä pitäisi hoitaa ja miten sitä pitäisi hoitaa, että ne olisivat yksinkertaisia ongelmia, mitä ne usein ei ole, mutta että näissä pirullisissa ongelmissa niin ei ole kenelläkään yleisesti hyväksyttyä tapaa hoitaa. Tyypillisesti ihmisillä on ajatus, että se toisen palvelun tuottajan pitäisi pystyä tämän hoitamaan. Ja kuitenkin ymmärrys myös siitä, että meillä on vastuuta myös, niin kuin siellä, että kullakin on oma osa vastuuta, kenelläkään ei ole kokonaisvastuuta. Ja näihin usein sisältyy hyvin niin kuin ristiriitaisia käsityksiä siitä, miten asia pitäisi hoitaa. Pitää ottaa huostaan, ei pidä ottaa huostaan. Vanhempi pitää lähettää psykiatrille, opettaja pitää lähettää psykiatrille, niin kuin että mistä tämä johtuu. Ja tämä keskeinen syyttely on sitten sellainen, joka yleensä aika lailla ehkäisee dialogista niin kuin asioiden ratkaisemista. Pirullisissa ongelmissa, jotka niin kuin on niitä, mitä kansainvälisesti yleensä on yritetty lähteä ratkomaan sitten tällaisilla monialaisilla tavoilla toimia, johon mä myöhemmin menen, niin näissä korostetaan, että yleensä sekä organisaation täytyy muuttua, koska usein pirullisiin ongelmiin liittyy myöskin krooninen pitkä vuosien huonon johdon ja huonon niin kuin linnakkeisiin linnoittautuneen, eriytyneen johtamiskulttuurin ongelma, mutta myöskin ihan siis toiminnallisen keskustelun ja toiminnan ja käyttäytymisen kulttuurin ongelmat. Ja me olemme monitoimisessa, monialaisessa arvioinnissa ja avun varmistamisessa, niin kun me liikutaan näiden kahden jälkimmäisen alueella. Kun katsotaan sellaisia periaatteita, joita kansainvälisesti esitetään ja jotka mun mielestä hienosti vedettiin yhteen THL:n työpaperissa viime vuoden lopulla, nämä on vähän siitä mukailtuna, että mitkä ovat niitä keskeisiä periaatteita, joilla voidaan lähestyä hankalia ja myöskin pirullisia ongelmia. Eli missä voidaan ylittää niitä ikään kuin keskinäisen syyttelyn ja ristiriitaisten poikkeavien näkökulmien tuomaa niin kuin vaikeutta keskustella asioista. Ja nämä periaatteet on nyt niitä, joita mä toivon, että me huomenna pystytään ikään kuin konkretisoimaan sekä niihin esimerkkihankkeisiin, joista me kuulemme aamulla, että teidän omiin hankkeisiin niillä alueilla. Niin on lapsikeskeisyys ja perhelähtöisyys, joka siis korostaa sitä, että me emme voi, eikä tietenkään meillä ole oikeuttakaan, kun miettii, että lapsen oikeuksien sopimuksen mukaan lapsen etu on kaiken viranomaistoiminnan lähtökohta, mutta meillä ei ole oikeutta sivuuttaa lasta. Ja silti siitä huolimatta, kun katsotaan niin kuin näissä kansainvälisissä arvioissa toimintakulttuureista, missä yleensä homma törmää seinään, niin se on juuri siinä, että niin kuin puhutaan organisaation näkökulmasta, puhutaan siitä esimerkiksi mitä palveluita meillä on tarjolla sen sijaan, että kysyttäisiin mitä tämä lapsi tarvitsee, mitä hän tarvitsee. Eli ymmärretään, että lapsi niin kuin on se, jonka oppiminen ja toiminta ja kasvu ja kehitys ovat fokuksessa ja siihen niin kuin mikä tahansa apu, joka voidaan tuoda, voi olla niin kuin ratkaiseva, koska systeemit ovat ja kun siten kaoottisesti muuttuvia, että pienikin muutos jossain tilanteessa voi muuttaa isosti kehitystä myöhemmin. Perhelähtöisyys tunnustaa sen, että niin perhe on lapsen niin kuin sillä tavalla keskeisin kasvuyhteisö, että siellä että niin kuin perheen mahdollisuudet auttaa lasta missään muussa kasvuyhteisössä ovat keskeisiä. Että vaikka on monesti niin kuin näytetty, että esimerkiksi koulun hyvä toimintakulttuuri tukee lasta, jolla on vaikeuksia perheessä. Se on niin kuin hyvä asia, että on ne toisia yhteisöjä ja ympäristöjä, jossa lapsi voi saada korjaavaa tukia ja vahvistusta silloin, kun perheessä ei sitä anneta, niin perhelähtöisyys on lasten oikeuksien sopimuksen mukaan yksi asia, josta meidän täytyy pitää kiinni. Ja toinen on se, että tämä merkitsee, että missä tahansa me mietimme asiaa kuntoutuksessa tai oppimisessa tai hyvinvoinnissa, niin täytyy miettiä, että miten me vahvistamme perheen kykyä tukea lasta. Silloinkin, kun lapsi päätetään esimerkiksi ottaa huostaan, miten me tuemme tämän perheen kykyä tukea lasta siinä huostaanoton jälkeen ja niin kuin saada huostaanoton tarpe peruuntumaan. Kokonaisvaltaisuus. Lapsi on kokonainen, ei voida ajatella jonkun osion
toimintaa erillään kokonaisuudesta. Mitään ulottuvuutta ei voi erottaa kokonaisuudesta. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tämä on niin kuin meidän niin kuin älyä ja ajattelukykyä haastava näkökulma, mutta myös sellainen, joka pitää nuorena. Jos muistaa siitä, että parasta ehkäisyä dementialle on se, että me käytetään aivojamme niin kuin mahdollisimman monipuolisesti, niin sillä, että me pidämme kokonaisvaltaista ihmiskuvaa koko ajan esillä omassa työssämme, vaikka meillä on vain yksi osa, johon meillä on erikseen koulutettu, niin se tekee meidän ajattelulle ja mielelle hyvää. Se, että nämä vaikuttaa toisiinsa, niin voi myöskin vähän rentouttaa. Ei mun tarvitse pystyä hallitsemaan, että mä voin vaikuttaa johonkin ja me voidaan saada muita, jotka vaikuttaa toisiin niin mukaan. Ihmissuhdekeskeisyys ja dialogisuus. Ihmissuhdekeskeisyys tarkoittaa sitä, että lapsi kehittyy ja oppii ihmissuhteissa, jolloin ihmissuhteita on tuettava. Ne ihmissuhteet ovat perheessä, ne ovat varhaiskasvatuksessa, ne ovat koulussa, ne ovat harrastuksissa, ne ovat vaikka siellä koulukodissa. Ne on mutta ilman, että me ymmärrämme, että ihmissuhteisiin ikään kuin huomion suuntaaminen on oleellinen osa meidän työtä, niin me emme pysty auttamaan lasta. Emmekä me pysty auttamaan, jos ei meillä ole dialogista lähestymistapaa sekä lapsen ja perheeseen että toisiin ammattilaisiin. Eli meidän niin kuin kunnioittava, kuuleva ja vastaava kyky, vastaava tapa kohdata sekä meidän työtoverit että perhe ovat keskeisiä. Näihin keskeisiin periaatteisiin kuuluu myös se, että niin kuin ollaan responsiivisia, eli katsotaan, mitä se joku, mitä me päätetään tehdä, vaikuttaa. Ja näyttää siltä monessa niin kuin katsannossa, että mitä nopeammin ikään kuin arvioidaan sitä omaa toimintaa, sen parempi. Että katsotaan, sovitaan seuraavalle viikolle tapaaminen, katsotaan, oliko tällä, mitä nyt päätettiin tehdä, vaikutusta. Ja musta toi Annin esitys oli hirveän hyvä muistutus siitä, että kun tehdään oikein niin kuin hyvä suunnitelma nopeasti, niin sitten tilanne lähtee korjautumaan. Sitä voidaan heti nopeasti seurata myöskin. Ja sitten lapsen oikeudet. Ja lapsen oikeudet, joista Ira puhui tänään hienosti, niin ne ovat oikeastaan kaiken monitoimijaisen ja monialaisen arvioinnin ja perheiden auttamisen eettinen perusta. Ja niitä voidaan lähestyä muutamasta suunnasta. Ensinnäkin lapsi on niin kuin yksilö, hän on ihminen, jolla on oikeuksia ja joka voi toteuttaa omia oikeuksiaan. Eli me voidaan niin kuin ajatella työtä arvioinnissa ja avun varmistamisessa lapsen oikeuksien toteuttamisena. Tämä antaa pontta sille, mitä me teemme. Se antaa myös pontta, kun keskustellaan ikään kuin rahapussin haltijoiden ja poliittisten päättäjien kanssa. Voidaan korostaa sitä, että Suomi on sitoutunut lapsen edun ensisijaisuuteen. Kun lapsen oikeuksien sopimusta lukee, niin mä itse asiassa, kun mä tätä valmistelin, huomasin, että minua yllätti se, kuinka voimakkaasti siellä nousee lapsen oikeus opetukseen ja oppimiseen. Eli se on todella niin kuin erikseen siellä nostettu esiin yhtenä erityisenä oikeutena, joka tarkoittaa, että lapsella on oikeus siihen tukeen, jota hän tarvitsee, jotta hän voisi oppia. Ja tämä tulee sen vammaisten lasten näkökulman, johon Miina viittasi hyvin keskeisellä tavalla esiin. Että lapsi on oikeutettu tukeen. Vanhempien ei pitäisi joutua taistelemaan siitä tuesta, eikä olemaan niitä, jotka antavat lapselle sen tuen, vaan että se keskeinen asia lapsen elämässä, että hän on oikeutettu oppimaan ja saamaan opetusta, niin edellyttää, että hän on myös oikeutettu saamaan tarvitsemansa tuki. Rakenteet, palvelut, ihmiset, toiminnot siihen. Toinen näkökulma, joka nousee lapsen oikeuksien sopimuksesta, lapsi on erityisen suojelun kohteena. Kaikki alle 18-vuotiaat ovat oikeutettuja erityiseen suojeluun ja huolenpitoon. Ja tässä korostuu muun muassa ne kysymykset, että hän on oikeutettu kehityksen, hyvinvoinnin ja oppimisen riskien vähentämiseen. Kun havaitaan, että joku riski uhkaa hänen kehitystään, uhkaa hänen hyvinvointiaan, uhkaa hänen oppimistaan, niin me olemme yhteiskunnallisesti velvolliset vähentämään näitä riskejä tai antamaan kompensoivia voimavaroja. Erityisesti siellä nostetaan esiin, että lapsi on oikeutettu suojaan kaikelta väkivallalta ja huonolta kohtelulta, siis laiminlyönniltä ja muulta kaltoin kohtelulta. Ja tämä tuo esiin kaikkien niiden ihmisten lisäksi, joita me täällä olemme, niin muitakin järjestelmiä yhteiskunnassa, niin kuin poliisitoimen ja rikostutkinnan ja oikeustoimen. Kolmas näkökulma tähän eettisen perustaan tulee siitä, että lapsella on oikeus aktiiviseen osallistumiseen, mä jo viittasinkin siihen. Hänellä on oikeus ilmaista mielipiteensä ja tulla kuulluksi siinä. Hänellä on oikeus siihen, että hänen näkemyksensä otetaan huomioon
ja että hän saa riittävästi tietoa, että hän voi ilmaista omaa näkemystään. Hänellä tietenkin on oikeus myös olla osallistumatta, eli että hänet ei voi niin kuin edellyttää, että hän saa jotakin vain, mikäli hän on aktiivinen osallistuja yhtään sen enempää kuin, tai anteeksi, korostuneesti lapsilla on tämä oikeus. Neljäntenä pointtina lapsilla on oikeus perheeseen ja tärkeisiin ihmissuhteisiin, eli mikä tarkoittaa sitä, että palveluissa on lähtökohtaisesti millä tahansa tasolla ja millä tahansa niin kuin sektorilla työskentelemmekin, niin aina ajateltava, että miten me voimme vahvistaa perheen kykyä tukea lasta siinä, mitä hän tarvitsee ja mitä hän tekee, on se sitten oppimista tai toimintaa, harrastamista tai terveydestä huolenpitoa. Me siis olemme Lapessa siinä prosessissa, että me joudutaan etsimään, mikä voisi olla sellainen viitekehys, joka sitoo yhteen oppimisen, hyvinvoinnin ja terveyden. Koska meillä on hirveän hyviä sekä niin kuin asetuksiin ja lakiin perusteluihin ja kehittämisprosesseihin liittyvää työtä tehty eri alueilla siihen, miten me voidaan ymmärtää laaja-alaisesti lasten kehityksen, oppimisen ja hyvinvoinnin tarpeita. On laajien terveystarkastusten viitekehys, jota Marki Hietanen-Peltola esitteli siinä viime kerralla, kun paneuduimme tähän näin, jossa korostuu monet ennaltaehkäisevän ja edistävän terveydenhuollon näkökulmat ja terveyden näkökulmasta riskien näkökulmat. Sitten on varhaiskasvatuksen ja koulun pedagogiset arviot, jotka niin ikään ovat monialaisia arviointeja lapsen kyvystä oppia. Ja tällä alueella kuulimme viimeksi Jussi Pihkalan esitystä vaativan erityisen tuen kehittämisprosessista. Lapessa erityis- ja vaativan palveluiden mallinnustyöryhmä jäsenys oli juuri se, mihin viittasin, tämä työpaperit 26. Siinä on koitettu tuoda esiin monia lasten- ja nuorisopsykiatrian ja lastensuojelun malleja yhteiseen näkökulmaan, ja sitä on hyödynnetty monessa LAPE-prosessissa, ja odotammekin kuulevamme, miten se on toiminut ja miten sitä on pystytty käyttämään. On kolme sellaista aika merkittävää kansainvälistä tapa ollut jäsentää monialaista työtä, jossa on koitettu nimenomaan ylittää tämän kolmen lapsen kannalta oleellisen alueen rajapinnat. Ja näitä on englantilainen Common Assessment Framework, jota Ruotsissa käytetään Barnsbehovscentrumina, jossa niin kuin analysoidaan tai niin kuin pyritään arvioimaan lapsen niin kuin terveyttä, hänen tunnekäyttäytymistä, sosiaalista kehitystä, identiteettiä, itseilmaisuaan, perhettä, sosiaalisia suhteita ja kykyä itsenäisyyteen, oppimista, onnistumista ja pyrkimyksiä. Tämä esimerkiksi Ruotsissa ei kuitenkaan ole ottanut sillä tavalla tuulta, että se olisi yhdistänyt näitä kolme aluetta. Sitä käytetään ennen kaikkea lasten suojelun juuri viitekehyksenä arvioida lapsen kokonaisuutta. Skotlannissa on tehty vähän samanlainen, on puhutaan tämmöistä Wheel of Wellbeing, jossa analysoidaan 8 aluetta. Siellä korostetaan sitä, että se on lasten oikeuksien sopimuksen mukainen arviointi. Siellä ne 8 on aktiivisuus, sieltä on aktiivinen, on arvostettu, on vastuullinen, osallinen, on turvassa, terveenä, oppivana ja kannateltuna. Niin kuin näkyy, niin hyvin monet samat alueet niin kuin nousee tässä esiin, mutta painopisteet ovat tässä ehkä vähän korostuneestikin tässä vastuullisuudessa ja osallisuudessa. Ja nyt sitten mä esittelen vähän tarkemmin sitä kolmatta, joka on Australian CARS, The Common Approach to Assessment, Referral and Support, joka tosin kun he niin kuin sitä veivät eteenpäin, niin he alkoivatkin puhua The Common Approach to Asking, Responding and Supporting, joka on musta paljon kivempi tapa, että siinä ei niin kuin arvioida ja lähetetä ja tueta, vaan siinä kysytään ja vastataan ja niin kuin tuetaan. Se on paljon kivempi. Tosin he on nyt ihan tänä vuonna sitten tehneet siitä 2.0-versio, jossa nimi on enää The Common Approach, eli yhteinen lähestymistapa, ja mä tuun puhumaan siitä. Se on taustana se, että 2009 siellä Australian hallitus antoi toimeksiannon yksityiselle aivoriihifirmalle Arasille, jossa niin kuin kehittämisen taustaryhmänä oli jo ihmisiä eri aloilta, opetustoimista, sosiaalista, lastensuojelusta ja perusterveydenhuollosta ja lasten erikoissairaanhoidosta. Myöskin ne viiteryhmät, joiden piirissä tämä kokonaisnäkökulma kehitettiin, niin ne olivat näiltä alueilta. Sillä tavalla se tulee lähelle Lapea.
Eli meilläkin on niin kuin lähtökohtaisesti lähtöistä, että kehittämisryhmässä täytyy olla mukana nämä kolme keskeistä aluetta ja ainakin kaksi tasoa. Siis sivistystoimi, sosiaalitoimi, terveystoimi ja ainakin perus- ja erityistaso. Siellä Kars on niin kuin käynyt läpi nämä muut, esimerkiksi nämä Skotlannin ja Englannin ja USA ja Uuden-Seelannin ja vaikka mitä. Myöskin Ruotsin mallia ja siellä itse asiassa Ruotsin näkökulma oli hyvin samanlainen kuin Suomenkin. Siellä, niin kuin tässä arviossa todettiin, että se on hyvin hajanainen, koska tämä on yksittäisten kuntien vastuulla, meillä siis kuntien ja sairaanhoitopiirien vastuulla, eikä ole keskitettyä ohjaavaa arvopohjaa, joka veisi tiettyyn suuntaan, samalla tavalla kuin näissä anglomaissa on jossain määrin ollut. Ei niin, että nämä Englannin Australian tai Uuden-Seelannin mallit olisivat niin kuin kauhean hyvin menneet läpi yhteiskunnan. Että niitä edelleen käytetään vain pienellä alueella ja niiden niin kuin pääseminen perustoimintaan on ollut liian huonoa, että se olisi sinänsä mullistanut tai vallankumouksellistanut toimintaa. Mutta tämä jatkokehitys sieltä 2012, kun tämä niinku ensimmäisen kerran julkaistiin normaalin käyttöön, niin on vienyt siihen 2.0-vaiheeseen. Ja siinä on tehty arvioita sekä koulumaailmassa että peruspalveluiden maailmassa, jotka on ne, jotka ovat eniten sitä käyttäneet. Tyypillisesti on niin, että noin puolet koulutetuista kokee sen niin kuin mielekkäänä ja hyödyllisenä, ja puolet ei koe sitä, ja kokee sen liian raskaana ja liian vaikeana. Mutta pääsääntöisesti usein koulussa on koettu, että niin kuin sellainen rohkeus ottaa puheeksi sellaisia, jotka eivät ole suoraan oppimiseen liittyviä, vaan enemmän niin kuin välillisesti oppimiseen liittyviä, on lisääntynyt. Ja että ehkä se, mikä tässä niin kuin mallissa näyttää hyvältä, on se, että perheet ja lapset ovat kokeneet sen niin kuin ymmärrettävänä ja käytännönläheisenä. Ei ole selvää, että se olisi suoraan lisännyt yhteistoimintaa, vaikka lähtökohta oli, että sen pitäisi lisätä sitä. Mut voi olla, että kun seurantaa jatketaan, niin se paranee, tai sitten ei, jos ei tässä ole sitä tarpeeksi vahvaa keskusjohtoista tukea toiminnalle. Koska samaan kun analysoitiin kaffia tai analysoitiin näitä USA-malleja, niin tyypillisesti niiden toiminta oli sitä parempaa, mitä vahvemmin oli tuettu. Ei vain koulutuksen kautta, vaan sen jälkeisen toiminnan tukemisen kautta sitä, että se asettuisi tiettyyn yhteisöön kaikille tasoille. Siinä analysoitiin näitä eri malleja siten, että haluttiin varmistaa, että onko kaikille toimijoille yhteinen tarkistuslista. Onko se käytettävissä monikulttuurisesti? Sopiiko se tavalliseen työhön osaksi vai onko se niin kuin liian vaativa? Onko se näyttöön perustuva? Onko siinä eri toimijoiden hyväksyntä? Onko kohtuullinen ajan käyttö, kohtuullinen koulutustarve, onko se edes osittain kvantitatiivinen, perustuuko se varmasti vahvuuksiin ja tarpeiden arviointiin, osaako se paikantaa haavoittuvuuden alueet, onko se siinä selkeä toimeenpanosuunnitelma, miten kouluttaa ja tukea eteenpäin, ja onko se integroitavissa se vallitseviin tietotekniikkaratkaisuihin. Nämä on ne 12 kriteeriä, ja siinä juuri todettiin, että mikään muu, mikä on maailmalta löydettävä, ei täytä näitä, ja sen takia he kehittivät Karsin lähtien liikkeelle siitä, että se voisi täyttää nämä kaikki. Ja jos me katsotaan näitä, niin tuntuu, että tämä voisi olla niin kuin hyvä viesti siitä, että mekin omia monialaisia arviointimenetelmiä katsomme näiden kriteerien perusteella. Keskeistä siinä mallissa on, jälleen nyt mennään, huomataan ne samat perusperiaatteet, mitkä jo aluksi sanoin, siinä on lapsikeskeisyys, kokonaisvaltaisuus, voimavarakeskeisyys ja yhteistoiminnallisuus. Eli me joudumme löytämään, jotta lapset ja perheet saisivat tarvitsemansa avun, keinoja tehdä asioita yhdessä, vahvistaen voimavaroja, nähden lapsi ja perhe kokonaisvaltaisena, ottaen niin kuin tässä Miina puhui myöskin sisarukset huomioon vammaisten lasten perheissä ja muissa erityislapsiperheissä, ja keskittyä lapsen niin kuin näkökulmaan. Siinä painopiste on tarpeiden tunnistamisessa, siis ei riskiarvioinnissa. Tämä on sellainen, missä niin kuin niissä seurantaraporteissa todettiin, että monet terveydenhuollon ihmiset ja jotkut sosiaalihuollon ihmiset niin kokivat vaikeana siirtää fokus siihen, mitä tarpeita perheellä on, pois siitä, että meillä on niin kuin perinne arvioida riskejä. Ja ennen kaikkea tässä nostettiin esiin lasten ja perheiden oma arvio siitä, mitä he tarvitsevat. Ja tämä ei tarkoita sitä yhtään sen enempää kuin tässä puhuttiin aamulla
niin kuin lapsivaikutusten arvioinnista ei tarkoita sitä, että jos lapset saavat nostaa esiin tarpeita, niin heillä on ihan kummallisia ja niin kuin, kohtuuttomia tarpeita, tai jos perheet itse arvioivat, mitä he tarvitsevat, niin he niin kuin eivät osaisi paikantaa lasten oikeita tarpeita. Tämä lähtee siitä, että pääsääntöisesti osaa, mutta pitää muistaa se, että yhteiskunnallisesti me vastaamme. Eli tämä tarpeiden kartoitus jäsennetään hyvinvoinnin ympyränä, siinä on 6 ulottuvuutta. Ja oleellista tässä mallissa päinvastoin kuin esimerkiksi Skotlannin mallissa tai CAFissa on se, että ei vaan katsota niitä alueita, vaan kussakin katsotaan, mikä tämä on lapsen kokemuksessa, miten perhe toimii siinä ja miten yhteiskunta ja yhteisö toimii siinä. Ne ulottuvuudet on tässä perinteisessä mallissa fyysinen terveys, mielenterveys, suhteet ihmisiin ja yhteisöön, perustarpeet, oppiminen ja turvallisuus. Nämä on rakennettu sitten semmoiseksi välineeksi, jossa voidaan perheen kanssa keskustella. Tämä idea on se, että tämä tukee ensivaiheen perheen kohtaajia, ovat he sitten kolmannen sektorin tai vapaaehtoistyössä tai perusterveydenhuollossa tai koulumaailmassa tai sosiaalipalveluissa, niin keskustella perheiden kanssa siitä, mitä tämä lapsi tarvitsee voidakseen hyvin. Eli siinä se visuaalisuus auttaa usein perheitä palaamaan takaisin näihin eri alueisiin ja eri tasoihin ja fokusoimaan keskiöön. Niissä kokemus- tai haastattelupohjaisissa palautteissa, joista olen lukenut, niin korostuu vanhempien oma kiitollisuus siitä, että auttaa niin kuin tuomaan lapsen keskiöön. Samalta asiat usein nousee esiin, kun mietitään lapset puheeksi neuvonpitoa. Nyt vaikka mulla on vaikeuksia, niin otetaan lapsi keskiöön. Siinä korostuu jotenkin saman periaatteiden mukaan perheen ensisijaisuus, mutta korostuu myös yhteisöllinen vastuu. Eli tarpeet tunnistetaan. Kuka tuo sitä tietoa tarpeista? Lapsi tuo, perhe tuo ja ammattilainen tuo. Tässä on vähän niin kuin siinä työpapereissa olevassa jäsennyksessä korostuu, että meillä on niin kuin eri tietoa ja kaikki on arvokasta. Siinä työvälinepakissa on lapselle tai nuorelle oma haastattelu ja vanhemmille oma. Ja siinä on myöskin niin kuin ohjeistus siitä, miten työntekijät voivat käyttää näitä termejä ja näitä jäsennyksiä siinä, kun välittävät tietoa toinen toiselleen. Eli tämä on siis nimenomaan nopea oppimisen, hyvinvoinnin ja terveyden kartoitus, ei syvä luotaus johonkin ominaisuuteen. Koska siinä on yhteinen kieli, se on se CARSin päämäärä, niin siinä osataan siirtää myöskin perheen myötä. Perhe voi kantaa sitä tietoa mukanaan, koska se on perheen omalla kielellä ja ymmärrettävällä kielellä. Ja on selvää, että sitten kun on joku erityinen kysymys, on se sitten terveyden kysymys, oppimisen kysymys, hyvinvoinnin, turvallisuuden kysymys, niin sen alueen erityisosaajat tietenkin syventävät oman alueen arviointia yhdessä perheen ja lapsen kanssa. Tämä on se kehä, se on tehty visuaalisesti miellyttäväksi, käyttäen eri värejä, siinä on fyysinen nämä ulottuvuudet ja niiden tasot. Mä te ette kuitenkaan pysty lukemaan tuota, niin mä oon ottanut ne vähän tähän esiin. Nämä termit eivät ole enää ihan samat kuin tuossa kuviossa, tuo kuvaus on käännetty niin kuin Nina Halmeen raporttiin, jossa tähän viitataan, heidän uusimmassa versiossa on vähän eri termejä. Siinä lähdetään terveydessä lapsen omasta kokemuksesta. Onko hän fyysinen, voiko hänellä aktiivista elämää. Siinä arvioidaan perheen kanssa perheenjäsenten terveys, onko ruokavalio terveellistä, onko muita terveyttä ylläpitäviä terveystapoja. Ja käyttääkö perhe terveydenhuoltopalveluja vai jättääkö käyttämättä. Ja sitten tietenkin yhteisön tasolla, onko terveydenhuoltopalveluja saatavissa. Mielenterveydessä lapsen taas kokemus omasta, voinko minä hyvin, olenko minä hyvä, olenko minä onnellinen. Perheessä perheenjäsenten mielenterveys, vanhempi-lapsisuhde, joka tiedetään tärkeänä muuttujana, ja antako perhe lapselle tukea. Onko yhteisössä ystävien ja lähiyhteisön tarjoama tukea, ja onko lapsella suhteita muihin luotettaviin aikuisiin, todella keskeinen suojatekijä lapselle. Perustarpeissa ja oppimisessa, niin puhutaan tietenkin lapsen kokemuksesta ja perheen kannalta sekä tilasta, että työstä, että ruoasta ja vaatteista. Yhteisön kannalta vakaudesta ja turvallisuudesta tai vakaudesta asumisoloissa, liikennevälineistä ja palveluista. Nyt oppiminen on tärkeää. Siinä korostuu lapsen kyky nauttia oppimisesta ja kyvystä kehittyä ikäiselleen sopivalla tavalla. Mä ajattelin, että se on enemmän itselleen, koska kun ajatellaan vammaisia tai muita erityistarpeisia lapsia, niin ne ei välttämättä ole ikätasoisia, vaan on hänelle sopivaa kehitystasoa. Perheelle, lukeeko lapselle? Lukeeko lapsen kanssa? Pitääkö huoli, että lapsi käy varhaiskasvatuksessa tai koulussa tai oppilaitoksessa? Ja
onko yhteisössä liikunta- ja ulkoilumahdollisuuksia ja tarjolla muita aktiviteetteja ylläpitäviä asioita. Turvallisuudessa, joka on hyvin, hyvin keskeinen osa hyvinvoinnin ympyrää, niin lapsen oma kokemus on tärkeä, mutta myöskin oma käyttäytyminen, onko se turvallista. Sitä korostuu tietenkin nuorten kohdalla, mutta yhä nuorempien lasten kohdalla. Perheen tasossa, onko koti turvallinen, onko perheenjäsenten keskellä hyvää vuorovaikutusta, yhteisön kannalta, onko koulu turvallinen, onko lähiympäristö turvallinen. Ja sitten suhteet ihmisiin ja yhteisön. Tämä on hyvin tärkeä korostaa, että lapset tarvitsevat voidakseen hyvin yhteenkuuluvuuden tunteen ja oikeuden oman kulttuuriseen identiteettiin. Perheen rutiinit ja yhdessä vietetty aika, onko perheessä lapselle läheisyyttä ja tukea, onko yhteisössä läheisyyttä ja tukea. Tässä 2.0-jutussa on vähän muutettu, siinä on otettu fyysinen terveys ja mielenterveys yhteen, jotta on saatu osallisuudelle ihan oma. Muuten se pysyy aika samana, tosin turvallisuuteen on otettu vielä kokemus rakkaudesta, rakastettuna olemisesta mukaan. Mä en mene noihin. Koska aika loppuu, mutta että nyt kun me mietitään, kuinka hyvin CARS voisi toimia Suomessa, kuinka hyvin meitä auttaisi niissä monissa äärimmäisen hyvissä ja kun perinteissä, joita meillä on jo monialaiseen arviointiin koulussa ja terveydenhuollossa ja sosiaalitoimessa ja miten näissä kehittämisprosesseissa, joita te vedätte, miten sitä voitaisiin tuoda yhteen niin, että olisi kieli, jota vanhemmat ja lapset ja nuoret ymmärtävät, jota he voisivat kantaa mukanaan ja joka varmistaisi, että heidän kukin tarvealue tulee katetuksi. Eli miten me saamme, niin kuin tässä CARS-mallissa on saatu nimenomaan kolmannen sektorin aika huonostikin koulutettu vapaaehtoistyöntekijä niin kuin käyttää samoja termejä, vaikka ei hän tietenkään voi ajatella, että hän osaa arvioida lapsen terveystottumuksia samalla tavalla kuin esimerkiksi koululääkäri. Mutta että kun hän puhuu vanhempien kanssa, niin hän voi nostaa esiin näitä samoja tarvealueita ja miettiä vanhempien kanssa yhdessä sitä. Nyt me ollaan auki. Yksi tapa on etsiä Australiasta niin kuin yhteistyötä CA-mallin oikeuksiin ja koulutukseen. Ja toinen malli tietenkin on jäsentää jo tehdystä taustatyöstä, mitä Suomessa on tehty ja mitä te teette paraikaa, niin suomalainen hyvinvoinnin ja terveyden ja oppimisen pyörä. Siinä voidaan käyttää näitä työpapereita ja lainsäädännön perusteita, kun miettii esimerkiksi neuvola- ja kouluterveydenhuollon asetusta tai näitä oppimisen papereita ja teidän hankkeiden kautta. Mutta että työtä se tulee vaatimaan. Me ei voida niinku lähteä siitä, että niinku tehdään niinku ennenkin ja sitten sieltä jotenkin taikanomaisesti muodostuisi hyvä monialainen monitoimijainen arviointi. Kyllä meidän täytyy niinku innostua siitä filosofisesta ja kielellisestä haasteesta, mikä tulee siinä, kun me paneudumme pirullisiin ongelmiin, niin kuin lapsen kaltoinkohteluun ja laiminlyöntiin, ja miten me voimmekin paljon, paljon, paljon aikaisemmin kohdata nämä perheet ja auttaa heitä niin, että ei tule ongelmasta pirullista. Kiitos. Meillä on vähän aikaa keskustelulle, ja aloitetaanko se niin, että käyttäkää 2 minuuttia vierustoverin tai pienissä kolmikoissa jutteluun, niin sen 2 minuutin jälkeen mä veikkaan, että tulee niin kuin jäsentyneitä kysymyksiä. Mä annan aikaa tästä.
Joo, tässä on vartti vielä. Okei. Kaksi minuuttia on mennyt. Se menee nopeasti. Nyt teillä on mahdollisuus jakaa niin kuin muiden kanssa. Mistä te puhuitte? Arja, sulla on täällä kapula, jota voi tuoda ja viedä. Viittasitkin tuossa lyhyesti lapset puheeksi -menetelmään ja ollaan tuolta Pohjois-Pohjanmaalta, missä lapset puheeksi -menetelmällä on hyvää jalansia. Ja tuossa pohdittiin, että mitä lisäarvoa tämä toisi lapset puheeksi -toimintamalliin silloin, kun sitä toteutetaan vahvasti, kuten esimerkiksi Raahen toiminnassa. Niin, mä ajattelin, että teidän oli hyvä kertoa sitä. Mä itse, kun mä mietin, niin ajattelin, että tämmöinen niin kuin visuaalinen, se mihin monet vanhemmat kommentoivat siellä niin kuin CA-palautteissa, on, että tämä visuaalinen kehä niin auttaa heitä ymmärtämään, miten niin kuin lapsi voi tarvitakin niin kuin yllättäviä asioita, joita he ei tule ajatelleeksi. Että saattaa keskittyä, lapset puheeksi joskus keskittyy siis just semmoiseen aika polttavaan ikään kuin kysymykseen, mikä vanhemmalla on, mutta että siellä ei ole sitä struktuuria, jolla varmistetaan, tai ainakaan mitä mä olen nähnyt dialogikirjoja, niin ei ole se struktuuri, jolla varmistetaan, että otetaan nämä muutkin asiat puheeksi. Siis mä en väitä, että pitää olla, koska lapset puheeksi on kompakti ja se pyrkiikin kompaktiuteen, mutta se oli ainoa, mitä mä keksin siinä. Et voisi kuvitella, että joskus jää niin kuin puhumatta joku oleellinen alue siksi, että niin kuin me tiedetään, että perheellä on usein aikamoisia salaisuuksia, että jotain asiaa ei niin kuin oikeastaan tule puhuneeksi, mutta saattaakin tulla, jos se kysytään. Joo, Arja tässä on edessä. Kiitos. Tuli mieleen monikulttuurisuus, millä tavalla meidän vähemmistö politiikka tai maahanmuuttopolitiikka ottaa huomioon niin tämän monikulttuurisen akulturaation ja nämä lapsen oikeudet ja hyvinvointiaiheet. Se on hirveän hyvä. Siis se on vaikuttava, kun aina Australiassa on niin vahva alkuperäiskansa niin kuin kulttuuri ja kaikissa analyyseissa aina katsotaan, että miten tämä niin kuin toimii. Siellä on siis ei enemmistö, mutta hyvin merkittävä edustusto näistä eri alkuperäiskansoista ja pohtii sitä, että ja tämä vahvuus oli juuri se, että se sovittautuu näihin eri kulttuureihin. Mä itse olen vähän sitä mieltä, että nämä kaikki nämä erilaiset niin kuin sanamuodot, mitä täällä käytetään, niin niitä olisi hyvä pystyä niin kuin avaamaan. Ja tähän kuuluu toki koulutuspaketti, että eihän se ole vain tämä Flans, vaan siinä on ne lapsen ja vanhempien haastattelut, siinä on koulutuspaketti siihen, miten tätä avataan eri kulttuureissa, eri työpisteissä. Ja että jos me lähdettäisiin tähän, niin silloin tietenkin me käytäisiin neuvotteluja siitä, että miten että he olisivat varmasti myös äärimmäisen kiinnostuneita siitä, miten tämä sovittautuu hyvin toisenlaiseen, vaikkakin länsimaiseen kulttuuriin. Joo, Outila on siellä. Joo, kiitos. Mua viehättää tämä visuaalisuus tietysti erityisesti. Ja tässä pohdittiin sitä, meillä on tässä hyvä ryhmä, kun meillä on sisote. Kahden naisen sisote. Joo. Kyllä, kolmen. Ai siinä, joo, sorry. Pohdittiin sitä tässä, että lapset puheeksi on hyvä menetelmä, mutta et siinähän usein tulee nimenomaan se ammattilaisen, että mitä ammattilainen ottaa puheeksi. Ja sitten kun on tämmöinen visuaalisuus, niin silloin me voidaan ikään kuin ottaa vaikka nyt tuo lohko turvallisuus ja kysyä perheeltä, vanhemmilta, että mitä ajatuksia sulla herää tästä ja mistä me voitaisiin keskustella, jolloin se lähtee
lähteekin nimenomaan siitä perheen tarpeesta ja lapsen tarpeesta. Hyvä, ja mä tätä jatkaisin vielä, että ehkä juuri se, että tämä turvallisuus, niin siinä usein tietenkin se helposti menee tuohon perhetasoon, että onko kotona, että onko siellä perheväkivaltaa, mutta että tämä muistuttaa aina, että on se lapsen kokemuksellinen taso, johon, että aina voidaan puhua myös siitä, että mitä tämä merkitsee sille, että kokeeko lapsi oman elämänsä turvattuna vai ei. Kiitos. Mitä muuta? Mistä tämä minun kannaltani oikea, teidän kannaltanne vasenpuolisko puhui? Marja-Kaisa, joo. Tässä on. Mä ajattelin, että tässä olisi aika hyvä kohta keskustella yhdestä teemasta, mikä jäi tuossa paneelissa puimatta, mikä meillä oli ihan valmisteltuna. Kun sä sanoit tuossa, että keskitytään perheiden tarpeisiin, ei ikään kuin tämmöisiä tähän riskinäkökulmaan. Ja meillä oli tuossa paneelissa yhtenä niin kuin kysymyksenä se, että mikä se nyt oli se Pohjois-Pohjanmaan teidän se LAPE-teema on, että perheet tietää, mitä he tarvitsevat. Oli se. Niin jotenkin mulla on niin kuin semmoinen, tai mitä sä ajattelet tästä? Koska mä muistan, kun tästä on keskusteltu, niin tämä on niin kuin joskus aiheuttanut semmoisia jännitteitä, että osa on ollut sitä mieltä, että voiko sitä ihan oikeasti näin sanoa. Että onko tämä järkevää? Vai että pitäisikö niin kuin sanoa jotenkin toisella tavalla? Että mitä sinusta tähän... Mitä tämä niin tuo sinun mieleen? Minun piti kysyä sitä panelisteilta. Jätetään aikaa panelisteille kommentoida sitä. Mä ajattelin, että tässä on jälleen kerran se, niin kuin ainakin kaksi näkökulmaa. Yksi on se, että jokainen vanhempi tahtoo lapselleen hyvää. Siis meidän niin kuin täytyy minusta rohkeasti ja niin kuin vahvasti uskoa siihen, jolloin niin kuin ei voida sivuuttaa sen perheen näkökulma siitä, mitä lapsi tarvitsee. Tämä voi auttaa montaa vanhempaa tajuamaan, että vaikka mä näen, että mun lapsi voi hyvin tällä, niin okei, täällä on niin kuin monta muuta piirakkapalasta, jossa ikään kuin ei voikaan ehkä niin hyvin, ja ehkä sitä kautta voi ymmärtää, että ei jotain muutakin tarvita. Tämä on yksi näkökulma. Toinen on se, että me olemme yhteisöllisesti vastuussa lapsista, lapsen niin kuin hyvinvoinnista, onnellisuudesta, kasvusta, kehityksestä, oppimisesta, ja sillä tavalla se perheen niin kuin ääni ei ole ainoa ääni. Lapsen ääni on yksi ääni, ammattilaisen ääni on yksi ääni. Et kun me asetumme perheen kanssa vuorovaikutukseen, niin me olemme myös ihmisiä ja meidän täytyy luottaa myös omaan, siis inhimilliseen ja ammatilliseen oivallukseen. Et sitten kun nämä kolme ääntä liittyy toisiinsa, niin sitten mä uskon, että sieltä löytyy. Et se on, niin kuin mä korostan vähän samaa, kun sä oot näistä lasten niin kuin osallisuudesta niin paljon nostanut esiin, että lapsilla on hyvin kohtuullisia näkökulmia siihen, että mitä he itse asiassa tarvitsisivat, että koulu esimerkiksi olisi vähän kivempi paikka tai jotain muuta. Niin mä uskon, että useimmiten vanhemmilla on hirveän tarkkoja näkökulmia, mitä he tarvitsisivat, mutta se ei ole ainoa, vaan lapsella voi olla toinen ja meillä voi olla hyvin vahva kokemus siitä, että joo, mutta jotta hän voisi saada sen, niin tässä täytyy esimerkiksi isällä kata juomasta, niin kuin tämä Jukka tässä puhui, tai muuta. Et meidän täytyy myös tehdä jotain muuta. Hän puhui siitä, että viina vie miestä. Niin et hän voisi sanoa, että mä en tarvi mitään, että kyllä mä pärjään tästä juomisen kanssa. Mutta sitten ammattilaisen fiilis voi olla, että joo, mutta ehkä sä tarvit aika paljon tukea siihen, että sä tulet pärjäämään. Tämä yhteisöllinen vastuu on minusta niin yhtä lailla tärkeä kuin perheen ikään kuin ensisijaisuus. Mutta onko sinulla jotain sieltä niin kuin, tai muilla panelisteilla kommenttia? Joo. Anteeksi, mä. Joo. Joo, kiitoksia. Eli nyt jos ajatellaan, että perhe, jolla on ongelmainen lapsi tavalla tai toisella, niin tiedostaa sen, että tarvitsisi tehdä jotain, mutta se, että mitä siinä saa, pystyy ja voi tehdä, niin kyllä siinä vaiheessa niin kuin asutaan niin kuin täysin semmoiseen niin kuin vieraaseen maailmaan. Mulla oli se hyvä puoli, että opettaja sanoi, että tämä kannattaisi nyt laittaa yleiseen tukeen, tämä kannattaisi laittaa nyt tehostettuun tukeen. Nyt tästä kannattaisi tehdä tämä neuropsykologinen niin kuin tutkimus, että saada joku diagnoosi tähän.
Ja nyt teidän kannattaa hakea kunnallista tukea, jota tulee sinne 15-kertaista käyntiin. Sitten teidän kannattaa hakea sitä Kelan sitä tukea, jota te todennäköisesti ette saa, mutta tämä lapsi hyötyisi siitä, joten anna palaa, koeta hakea sitä. Joo. Minä sitten linnoittaudun 8 päiväksi sitten komistoin ja sanoin, että älkää vaivatko mua, jos teidän henkenne ei ole uhassa. Ja laadin sitten lakimiehen tavoin sitten Kelan hakemusta, joka meni läpi. Ja se lapsi ihan hyötyi siitä. Mutta ei mulla ollut kyllä mitään hajua, mitä olisin voinut tehdä. Joo. Tai hakea, tai kuinka tämä ratkotaan. Juuri näin. Ohjelma. Tässä on se ammattilaisen ääni, perheen ääni ja lapsen ääni. Lapsi piti omalla tavallaan kovaa ääntä myöskin. Lapsi oli hiljaa. Hän oli tämmöinen seinäkukkainen. Näin se olikin, aina, joo. Se oli se pöydän alle meni. Meidän onni oli se, että vaikka hän ei ole tämmöinen seinällä sinkoilevaa tyyppiä, niin opettaja silti tunnisti, loistava, että tarvitsisi tehdä jotain. Onko sulla? Joo, mulla menee nyt taas tämä näkökulma tähän vammaisen lapsen ja perheen palvelusuunnitelman tekemiseen. Ja se johtuu siis siitä, että koska vammaisella lapsella ja perheellä saattaa olla niin hurja määrä erilaisia palveluita, jotka on tosi pirstoutuneita. Te olette varmaan nähneet niitä erilaisia kuvioita, mitä on piirretty, mitä viranomaiskontaktit yhdellä perheellä saattaa olla. Siis aina ongelma ei ole se, etteikö olisi palveluita, vaan ongelma voi olla se, että ne palvelut ei ehkä vastaa tarpeeseen tai niitä on just jotenkin näin liikaa ja se on kaikki hajanaista ja sitten se hajottaa sen vanhempien mielenterveyden, kun ne joutuu puuhaamaan niitä palveluita päivät pääksytysten ja ne ei ehdi elää omaa elämänsä ollenkaan. Joo. Kyllä niin kuin tällaisessa tilanteessa, niin kun puhutaan niistä palveluista ja tuesta, niin niittenhän siis, niin kuin mä ehkä jo muutaman kerran tänään sanonut, niin sen avun ja tuen ja palveluiden pitäisi tukea sitä perhettä elämään, hyvää elämää ja sitä lasta myös. Just. Ja silloin tietenkin perhe itse on se, kuka pystyy ja osaa määritellä, mitä se heidän oma elämänsä on ja mitä se lapsen hyvä elämä on. Siinähän tietysti lasta täytyy kuulla. Mutta se on sellaista pohdintaa, mitä on jokaisen ihmisen hyödyllistä tehdä, että mitä meidän perheen tai minun lapseni hyvä elämä olisi. Ja sillä ei ole vielä mitään tekemistä sen kanssa, että mikä se palvelu on, joka auttaa. Se on vasta sitten seuraavassa vaiheessa. Ja jotenkin sen niin kuin näkeminen, että perhe on nimenomaan se ja lapsi itse, jotka sen oman elämänsä pitää saada päättää, millaista se pitäisi olla, niin sitten se ammattilaisen roolihan on se, että sitten niin kuin katsotaan, että okei, että realiteetit on nämä ja tilanne oikeasti on nyt tällainen. Ja mikä se ero on siihen nähden, että oltaisiin hyvinvoivia ja mikä se tilanne nyt onkaan, niin asiat menisivät mahdollisimman hyvin. Niin siitähän se näkyy se tarve, että mitä pitäisi tehdä, että päästään niihin tavoitteisiin. Ja sen mä sanoisin, että ihan niin kuin nämä koululaiset, joilta kysyttiin, että millainen koulun pitää olla, niin ei ne toivonut sinne huvipuistoja. Niin paljon me ollaan tehty vammaisten lasten perheiden kanssa tämmöistä työpajatyöskentelyä, missä he on pohtineet sitä, että mitä heidän lapsensa ja perheen hyvä elämä on, niin ei siellä ei oikeasti toivota kuuta taivaalta, että sitä ei tarvitse pelätä. Tähän voi luottaa, joo. Se on hirveän tärkeä oivallus. Hyvä. Säpäin, joko. Sen mä yhden varmaan puheenvuoron. Mä se oli takana äsken vielä. Mä en nähnyt, kuka se oli, jolla oli käsi pystyssä vielä. Joo. Joo, oli kastossa paneelissa äsken mukana. Pikkusen mulla alkoi hengästyttää tuo äskeinen esitys jossainkin mielessä, että ettei vaan taas tuu sitä palvelutarpeen karkoitusta. Tämä nyt ainakin on positiivisena vitsinä, koska mä mietin sitä, mitä tuo edellinenkin puhuja tuossa sanoi, että mä menen siihen kumppanuuteen. Että esimerkiksi meidän hankkeessa, kun me ollaan niin kevyesti annettu sitä apua, niin me ollaan päästy tosi syvälle loppupelissä niihin perheiden tarpeisiin. Eli kun on kuultu ensin se, että mikä se on se akuutti tarve. Yleensähän nämä lähtee tämmöiset tarpeenarviot jostakin, joku syttö tulee sille asialle. Jos ensin kuunnellaan sitä perhettä ja sen toivetta auttaa, niin monesti päästään tosi lähelle niitä ihmisiä. Ja siitä lähtee kokemus, sen lapsen kokemus siellä perheessä. Siellä saattaa olla joku väkivallan asia tai muu tulla sitten sen luottamuksen kautta. Että mä jotenkin tämmöisen toimimisen kautta niin päässyt vähän semmoiselle uudelle sfäärille. Että me kuitenkin vaan niin
rakenneta sellaisia planeetoita itselle, josta me katsellaan toisia, vaan että me oikeasti tehdään sitä arviointia yhdessä. Joo, kiitos. CA pyrkii nimenomaan lähtemään siitä, että mitä vanhemmat itse nostavat esiin tarpeinaan, ja sen päämäärä kai olisi vähentää tuollaista karkoituskulttuuria. Kiitos. Hyvä. Huomiseen. Kiitoksia. Mä luulen, että me voitaisiin huomenna jatkaa vielä tätä. Mä olen vähän nyt toppuuttelen teitä nyt, kun mä katsoin, niin kello alkaa olla 16:30, ja siinä on aika monella varmaan halu päästä myös kotiin tai sitten tekemään jotain muuta, jos ovat yön yli täällä. Mutta me voidaan todella huomenna jatkaa. Ja nyt mä haluaisin vähän, että me pikkasen aplodeetaan Jukalle. Kiitos. Joo. Kiitoksia, Jukka. Kiitos. Ja tosiaan me jatketaan tämän saman teeman niin kuin puitteissa sitten huomen aamulla. Ja aamupäivällä on sitten kuullaan ja maakuntien kehittämistyötä tällä samalla saralla. Ja toki toivon, että kaikki tuutte paikalle, mutta sitten jos joku haluaa ihan ehdottomasti vain siihen lapsivaikutusten arviointinäkökulmaan, eli lapsiystävälle maakuntakohtaan, niin se alkaa 12.15. Ja muuten me aloitetaan sillä, että 8 ja 9 välillä on kahvit tarjolla, ja 9:ltä aloitellaan sitten ohjelma. Siinä pidetään pieni lounastauko ja sitten mennään työpajoihin kello 13 ja lopetellaan kello 15 mennessä. Mutta sitten se sisäänkäynti ei ole tuosta samasta paikasta kuin tänään, vaan sitten menkää Holiday Innin vähän matkaa vielä eteenpäin ja niistä ovista sisään, niin siellä on ohjaus sitten näihin tiloihin. Noin, hyvää päivänjatkoa kaikille.